Joo, eli täällä ollaan vielä. Täällä on hirveä meininki. Tässä on porukkaa on vielä jonkun verran. Täällä paikan päällä on. Tuossa vetäsin lahjoituksena tämän. Mikähän jonkun siiderin naamari. Muutakin tutkataan niistä myöhemmin, mutta täällä on vielä on väkeä jonkun verran tässä. On sitä porukkaa täällä, on. Tästä varmaan sitten suristellaan johonkin baariin ja katsotaan illemmalla sitten ja myöhemmin lisää ja tällaista, niin katsotaan taas tästä. Eli näihin kuvinaihin tunnelmiin. Täällä taas tultiin tänne päin. Ei täällä enää niin hirveästi väkeä oo. Tuossa käytiin tuossa vanhassa montussa. Oluella pyörähdettiin ja katsotaan mikä täällä on meininki vielä. Vielä on meininkiä ja tällaista, että ei täällä enää niin hirveästi väkeä enää ole. Alkaa Tampereen miitti olemaan tässä jo pikkuhiljaa. Mennetään tuossa sunisteleen kohta eteenpäin ja täällä on jotain testiä menossa. Että mitä täällä testataan? En vähän arveluttavalta näyttää. No nyt kysymys kuuluu, tärkein kysymys kuuluu, antaisitko soikulle tällaisen? Mä luulen, että voisin antaa mut soikulle, eikä syöis sitä. Kato tuota ilmettä! Ota kuvaa tuosta ilmeestä! Tuomi oikein niin ilmeet! Me laitettiin tässä paljon rahaa, että sulla on pakko syödä tää näin kiinni! Jätkä mä tiedän aika paljon kalliita juttuja, mitä mä en söis. Moi! Noniin! Tää oliko se ampurula? Seikö se oikeesti vai oliko se stuntti? Nyt nähdään! Te ette vieläkään kerro mitä tässä on. Mä kerrotaan, kun sä oot syönyt. Tää on paljon paineja, kun nyt panee. Se on ollut välissä. Tää on hyvä. Ei tää ollut niin pahaa. We want the wall! Fail! Se oli se leipä. Se oli se leipä. No hyvä, kun ei tiedä yhtään mitään. Eikin sinisessä on. Joo. Habanero. En mä tiedä mitä sinis oli. Kauppa sai sinis. Mä oon tässä niin pahaa viime aikoina. Eikö ne koronmakkalan jälkeen? Ruoan jälkeen meikä mikä vaan mennä. Melkein. Niin sanoit sä, että sä et syö koiraruokaa enää ikinä. Siinä on koiraruokaa. Sitten siinä on siipuli ja kaikki kebabkasti. Mikä brändi? En mä tiedä. Siellä olisi puutarvoakaan. Puutarvoakaan lihonettaa. Joo. Mä myöskin jotakin. Nyt on taas kähäkin. Tää on hyvä. Maistapa nyt. Tää on itse asiassa hyvä. Lähellä on. Terveellistä ja ravitsevaa. Mitä kaiken te löysitte? Siihen piti tulla sitruunaa, mutta se meni Moonalle. Näin tolku, niin. Ota maista. Poista maista. Mieti, olis syönyt saman leipän ampukaan. Maista nyt. Kerrotaan jälkikäteen, mitä siinä oli. Oikeesti se ei oo edes kuvaa. Voi kuvitella, kun ampuu syö sitä. Ootte te kuvannut tän, mitä te laitetaan? Syö sitä!
Kiitos. Niin kerro nyt mitä siellä oli muuta. Toinen ruokaa. Oli koiran ruokaa.